täällä sitä mennään. Hyvissä ja kattokaa mitä mun takana on. Mikä siellä törröttää? Mitkä siellä törröttää takana? Joulupaperia on 4 kappaletta. Sitten mä kävin hakeen limua. Nyt on kokista ja pienesti alkossa pyörähdin ja tällaista. Tässä se menee se tämä päivä ja sitten alkaa illanistujaiset 6 ja tollasta. Ja siinä se päivä sitten meneekin tää perjantai tossa. Ja mitäs tässä muuta? Täällä mennään vaan kovaa vauhtia eteenpäin. Täällä tunnelin kähmyrässä mennään kovaa vauhtia eteenpäin. Ja tällaista. Vähän on tämmönen sateinen pieni tihuttaru sade. Ei haittaa meikäläistä. Ja lähden tästä kohta suihkuun ja valmistaudun iltaa varten. Ja tossa mä en kuvannut sitä, mutta mä ostin tosta Tokmannilta semmoset vähän kuin Pringles-sipsejä, mutta en tehnyt videoa niistä, että mitä ne oli, mutta meni vähän, että rupes maassa kiertää ja aamulla join kahvia, niin kyllä rupes kiertää mahassa niin, että joutuu paskalaistuu siihen malliin kunnolla ja tollasta. Mä jatkan matkaa tästä ja rupeen kuuntelemaan musiikkia ja sellaista, niin ei tässä kun näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.